Hyvää iltaa. Lännestä saapuu huomenna runsas sadealue, joka kulkee koko Suomen yli. Se väistyttää sää koko maassa. Suomen yllä on tänään ollut liikkeellä kaksi sadealuetta. Etelässä hajanainen sadealue pyyhkäisi etelärannikon yli ja se on jo väistymässä kaakkoon. Pohjoisessa tää lunta jo kolmatta päivää putkeen. Lapissa lunta on jo paikoin yli 20 senttiä. Eniten lunta on tällä hetkellä Kemijärvellä liki 40 senttiä. Myös itään on saatu hentolumipeite. Pohjoisessa sateet viihtyvät viikonloppunakin, mutta ne vähitellen heikkenevät. Maan etelä- ja keskiosassa on ensi yönä pilipoutaa. Lähinnä lännessä voi pilipeiten repeillä, jolloin lämpötila laskee myös täällä pohjoisen lisäksi pakkaselle. Aamu on pääosin poutainen, mutta pilvinen. Pohjoisenkin sateet heikkenevät selvästi tämänpäiväisestä. Huomenna lännestä saapuu voimakas matalapaine. Skotlannissa tuuli puhalsi tämän matalapaineen takia liki 40 metriä sekunnissa. Suomessa tämä ei kuitenkaan ole kovin kummoinen. Päivä on maan etelä- ja keskiosassa pilvinen, mutta poutainen, mutta lännestä leviää myöhään iltapäivän aikana sateita ja samalla etelä tuli voimistuu. Puuskat ovat paikoin navakoita. Pohjoiseen sadealueen leviää vasta lauantai-yönä. on liikkuu siis lauantai koko Suomen yli, Sade on alkuun vettä, mutta idässä ja pohjoisessa se muuttuu lumiseksi. Sadealueen matkat, matkat pysähtyy. Nyt, nyt on vaikeeta. Oh.